auttaa. Mitä se tarkoittaa? Ylempi pää. Ylempi päälle. Joo. Toi pitää mieletöntä ääntä toi kitkavetopää. Okei. Mutta eikö se, kun sehän on ihan pränikkä, niin, Niin se se niinku kuuluu. johdu siitä. Joo. Näin. Tossa on toi koirapuisto, sitä kuuluu se hirveä rähinä. Kauhea rähinä. Missä se nyt on se tolppa? Siinä. Sitä mä lähdin niinku karkuun. Joo, onneksi se niin löytyi tolleen eikä silleen kops. No se oli tossa. Kauhean tiukkaa, kun pitää tämmöstä 180 pistää. Hirveä kallistus. Voinko mä auttaa jotenkin? Ei tarvitse ottaa. Tai voit avata. Tää on hyvä näkymä.
voidaan jättää tän silleen, että me niinku Lahden naapurit pääsee tuohon. Se on ihan kaunis ajatus.